Minä olen Poren Vosouk, RD-insinööri Genelekillä. RD-insinööri, se on Research and Development in Engineering, mutta RD-osastossa on monta tiimiä, eli elektroniikka, akustiikka, mekaniikka ja softa. Mä olen softa-tiimissä, softa-insinööri. Aina mä ajattelin, että kun joku tulee insinööriksi, aina pitää tehdä vain koodia, ei mitään muuta. Nyt mä tiedän, että se ei ole vain koodia, että tässä talossa me tehdään kyllä koodia, mutta sitten me nautitaan musiikkiakin. Yksi tärkeä juttu genelekaiutimissa ammattilaisille on se, että se ei lisää mitään äänen ja ei ota pois mitään äänestä. Eli voi luottaa äänen. Genelekin pääsofta on GLM software, eli Genelek Loudspeaker Manager. Ja sillä käyttäjät voi kalibroida kaiutimet. Tuntuu mielenkiintoiselta, että tähän asti meidän pilvipalveluun käytetty 55 erilaisista maista. Mun koko elämässä musiikki on ollut tosi tärkeä asia minulle. Kouluaikana mä aloitin soittaa kitaraa, koska mä tykkäsin tehdä musiikkia.